Hei mulla olisi pari kysymystä noista vuosijuhlista. Mitä mä laitan päälle koktailiin tai koktailtilaisuuteen? No, sinne voi laittaa, siis halutessaan saa laittaa cocktailmekon, saa laittaa niinku pitkän mekon. Mulla on koko illan iltapuku päällä. Mä en vaihda mekkuja siinä välissä. Okei, no mutta tarviiks olkapäät olla peitettynä iltajuhlassa? Ei tarvi olla olkapäät peitettynä iltajuhlassa. Voi olla, jos sä haluut. Ja jos sä haluut pitää olkapäät peitettynä, niin silloin ne on niin kauan peitettynä, kun liput on salissa. Mutta se on ihan ok, jos haluat olla ilman mitään olkapäiden peittoa. Entäs sit tukka, voiko se olla auki? No hiukset on hyvä olla osittain kiinni. Näyttää siistiltä. Okei. No entäs millainen mekko on ok? No sellainen tietenkin lateksinen koko vartalo kondomi, ei vaan. Siis nilkat olisi hyvä olla peitetty. Okei. No mitäs tonne sillikselle sit pitää ottaa mukaan? Meillä on silliksellä teemana Tivoli kautta sirkus. Eli muista se, kun mietit, mitä laitat päälle. Muista myös, että sä oot koko darrapäivän niissä vaatteissa, et laita sen mukaista pukeutumista, että kestät olla koko darrapäivän niissä, että se Sannin mainitseva lateksikondomi asuva on aika epämukava jossain vaiheessa. Sillikselle on myös hyvä varata jotain juotavaa mukaan, ja sillikselle voi ottaa jotain vähän omaa evästä, vesipullo, särkylääkettä, mitä näitä nyt on. Sen verran viet darrapäivän yhdessä paikassa, mistä et nyt pääse kotiin siinä välissä. Ja oot Tivoli-teeman mukainen. Okei. Saanko mä sit ottaa omia juomia mukaan? No iltajuhlaan ei oteta omia juomia mukaan, mutta sillikselle voi ottaa omia juomia. Okei. No hei, kiitos. Se tuli vielä mieleen, että tosiaan, että jos sä nyt oot jo hankkinut sellaisen 587 euron iltapuvun, josta näkyy vaikka 5 senttiä yli nilkat, niin kukaan ei ole siis sua häätämässä sieltä pois. Että kyllä niinku, jos sulla on jo mekko ja näin, niin se on ihan ymmärrettävää. Näkyy nilkat tai vähän enemmän. Okei. Ei mitään, hei, nähdään vuosijuhlilla.